Maailman 8. ihme, josta moni ei tiedä. Tiedätkö sä? Tää paratiisimainen korallisaari sijaitsee keskellä kirkkaansinistä Karibian merta. Saari kuuluu Kolumbialle ja se on vain 11 kilometriä pitkä. Saarella asuu oma kansa ja heillä on oma kieli. Ja usko tai älä, heidän kieli on ralli-englanti. Tätä kansaa kutsutaan reisoleiksi eli raisal. He ovat afrokolumbialaisia kautta afro-jamaikalaisia. Ennen saarelle menoa sun pitää hommata turistikortti eli ikään kuin turistiviisumi saarelle. Tää turistiviisumi maksaa 130 000 Kolumbian pesoa. Mä en sitä tietenkään tehnyt ennen saarelle menoa, vaan ostin sen samalla, kun mä kiireessä boardasin lentokoneeseen. Tässä me toteutettiin yksi mun unelmista mun kalilaisen kaverin kanssa. Eli me itse kalastettiin noin kookokset tuolta puusta ja annettiin nämä paikalliselle emänälle, joka teki näistä meille todella vahvat kokolokot. Tiesitkö sä tästä paratiisisaaresta jo? Ja kommentoi Kolumbian lippu, jos haluat lisää kolumbialaisia videoita. Ja videon lopussa vielä terveiset meikältä saarelta. Vamos! Let's see. Un coco loco, dos cervecita. Perreo. Paradise.